Mä menen herättää Pirpanan. Se on varmaan nukkunut jotain. Nyt kello on jotain 1. Pirpana. Pirpana! Nyt sä herää. No niin, siis terve vaan kaikille. Siis tää on mun My Day. Tässä siis My Dayssa, niin mä näytän, miten mä hoidan. Nyt! Sinulla ei ole mitään heppoja. Elikkä siis... Voi ei, tää oli täällä. Anteeksi, pois päältä. Ai. Vähän ärsyttävää. Pirpana suopäin tulee kotiin. No niin, Pirpana. Mitä äiti? Sinä saat pienen jutun. Pirpana. No niin. Sinne meni. Anteeksi, Pirpana. Mitä se? No, joo. Mun kumpitus lähtee sielusta. Onko sun sielu? Minä olen. Mitä ihmettä, äiti? Nyt siis autoon! Mitä meillä täällä tapahtuu? Nyt vähän äkkiä Pirpana autoon! Ei pääse kyytiin, mä tippuin katolta. Nyt varaa. Nyt vastaa mun My Day vasta virallisesti vasta alkaa. Hei, mene pois Helli. Ai. Ai hoita heppoi. Onko sun nälkä? Todellakin. Mä kävin hakea sulle piirakan, mutta en tiedä voiko koirat sen mut. Mitä villi hevonen? Me hoidetaan heppoja. Miksi mun päässä on vieläkin se reikä? Niinku se menee mun koko vartalon läpi. Oh my god! Hetkonen, miksi mun jahaaron välissäkin on reikä? Mut siis tää mun My Day oli siis tässä. My Day oli siis tässä ja hyvää reikää!